syö. Meillä on tässä nyt tää syövinkkitarjoukset. Meillä on salaattia, pizzaa ja pastaa. Pastassa meillä on tää suudos alla salvia. Ja sitten salaatissa meillä on tällainen salaatti primavera, mihin kuuluu parsaa ja mansikoita. Meillä on tää ihan uusi tarjous pizzassa, eli meillä on tällainen vegaanipizza, mitä aiemmin ei ollut, crema di avocado. Tässä me nyt tehdään tätä suudos alla salviaa, joka on täysin gluteeniton. Ja siihen tulee tietenkin tämän pastan sijasta sitten ketsäkurpitsasta tehty nuudelia. Tämä voi valita kanalla tai tofulla. Tässä me nyt tehdään tofulla tätä. Eli ekana me laitetaan tää tofu tänne paistumaan. Vetään vähän suolaa pippuriin. Annetaan paistua tässä hetkisen. Sitten me lisään tähän tää salviaa. Laitetaan aarikuivattuja tomaatteja ja tuoretta valkosipulia. Sitten sekoitetaan. Sitten me laitetaan tähän vähän kasvislientä sekä nämä meidän kesäkurpitsanuudelit. Sitten suolaa, pippuria sekä voita. Lopuksi listaan takas nämä meidän tofut sekä listaan petäjuusto sisälle. Teekö vaan lautaselle? Ja siinä on meidän uusi suudelsalla salvia. Syöt viikot paremman ruoan puolesta. Älä anna nälän yllättää.